Ostavatko asiakkaat iloisesti vai onko nihkeä? Jos on, myytkö sitä, mitä nyt tarvitaan? Oli taas hieno kokemus, kun asiakkaamme koko porukka osallistui strategiatyöhön. Tsekattiin trendit ja tehtiin vaihtoehtoiset skenaariot, että pärjätään kussakin. Aluksi osa koki keskustelut irtokommenteiksi, kuin sekaisin oleva Rubikin kuutio. Mutta jo seuraavassa kokouksessa alkoi malli hahmottua. Sitten kun vielä tehtiin tekoälyllä kuvaukset läpimurtohankkeille, homma konkretisoitui. Lopuksi luodaan tiekartta ja asetetaan vastuuhenkilöt ja tiimit kullekin hankkeelle. Hienoa oli, että hallitus toimi ohjausryhmänä ja osallistui kokouksiin. Ihan kettinkiä. Se voima, joka syntyy, kun porukka ymmärtää yrityksen erottautumisen jujun, on kova juttu. Suosittelen.